Olen pistemään Anita, 49 vuotta. Diagnoosi, minulla on transsukupuolinen nainen, eli F64. Lore inhimillisistä uutisista. Pistemään Anita. Moikka. Terve. Mennään sisään. Hyvämielen talo merkitsee minulle sosiaalista ympäristöä, paikkaa, jossa minä voin olla monella tavalla se, mikä olen. Käydään vähän katsomassa sulle niin kuin henkisesti merkityksellisiä paikkoja. Joo. Mihinkä me nyt mennään? Me mennään nyt tämä paikka on semmoinen kuin Ainolan puisto. Että itsellä oli silloin aikoinaan niin välillä oikeasti tarve päästä pois ihmisten ilmoilta. Ja yleensä se oli aina niin kuin tämmöinen luontopaikka. Koska luonto, se minun mielestä se, niin kuin, se hiljaisuus ja rauhallisuus, se puhuttelee todella ihmistä. Se miten niin kuin mä oon kokenut, miten ihmiset ottaa minut täällä vastaan, ne on ottanut minut vastaan, niin voi sanoa, että erittäin hyvin. Me ollaan nyt matkalla sun kotiin. Mikä merkitys kodilla on? Se on semmoinen erilainen, semmoinen rauhoittava ympäristö. Se miten mä ajattelen ihmistä, millainen ihminen oikeasti on, niin mehän mukaudutaan monella tavalla ympäristöön. Niin tämä koti on minulla semmoinen ympäristö, että täällä riittää, kun minä mukaudun siihen, mitä täällä on.